Tervetuloa seuraamaan SHPK-ottelun mediatilaisuutta. Sille kotivoitto lukemin 2-0 HPK:n päävalmentaja Maso Lehtonen, kommentit ottelusta, ole hyvä. No kova paikka kotiavaus Sillä ja varmasti lataus niin kuin pitääkin olla. Ja ykkösasia lähdettiin tuohon alkuun, että pysyttäisiin pelaan kiekolla kuitenkin paineen alta, mikä tiedettiin, että tulee olemaan kova ja onnistuttiin ekassa edessä mun mielestä siinä ryhdikkäästi kyllä pelaamaan ja toinen erä sitten S tuli hyvin siihen ja me ei saatu heti ihan eränausta kiinni ja muutamista meidän virheistä sitten S rokotti siitä maalit, sai sen kahden maalin hapen siihen. Kolmanteen sitten pystyttiin periaatteessa tuottamaan tai olemaan kiekossa, mutta se taas S kyllä puolusti niin, että ne sitten kuitenkaan ihan potentiaalisille tonteille enää päästy, että sitten rupesi jo vähän varmaan pensakin siinä loppumaan, mutta S puolusti erinomaisesti sitä keskustaa, että kyllä sinne vaikea oli tänään, niin kuin, oli tänään ruokaa saada. Ja että kyllä ne jäi meillä niin kuin, sille kulmiin sitten vähän. Tosi positiivinen, vaikka ihan suunnattomasti harmittaa näin kansankielä hävitä, mutta todella ylpeässä porukassa sillä sielulla kuitenkin tänään tuohon tultiin ja miten tuohon heittäydyttiin tuohon pelille ja oli selkeästi meidän syksy jakson paras peli. Se tuli tänään ansaitusti parempi, mutta meillä ei sitten tämmöisissä peleissä, kun me kuitenkin pystytään vastustaja pitämään kahdessa, me silloin annetaan itsellemme mahdollisuus voittaa, mutta tänään ei sitten onnistuttu tekemään niillä hetkillä. Paljon tuossa ylivoimia kummallakin, vähän jäähyt. Tätä nyt ollaan ylivoimilla ja totta kai niissä olisi ollut mahdollisuudet iskeä siihen. Molemmat maalivahdit pelasi hienosti tänään semmoisena, että ei ollut mitään epävarmuuksia. Niin kuin sanoin, niin puolustivat sitten erinomaisesti se viimeiset metrit siinä. Että, ja myös laiturit, että meidän oli vaikea saada sinne kiekkoja viivastakaan. Että. Tosi ylpeä esityksestä, mutta älyttömän paljon härmittää häviäminen tietysti. Ässä tuttu vastus jo harjoituskaudelta. Tuliko tänään jotain yllättävää? No ei oikeastaan, aika lailla niin kuin, sanotaanko tasaisen tappavaa on kyllä Sien pelaaminen ja vaikea niin kuin, sieltä löytää niitä virheitä, mihin päästä iskemään. Sitten kun joku yksittäisiä saa, niin sit pitäisi pystyä iskemään, mutta kyllä siellä niin kuin, semmoinen määrätynlainen koko ajan korkeatasolla suorittaminen näkyy ihan selkeästi. Et en mä usko, että kummankaan pelissä oli mitään yllättävää tänään. Tässä tuli vaan kahden maalin verran parempi. Miten vetäisit yhteen tätä HPK:n avausviikkoa, 3 ottelua ja aistinko oikein, että positiivisia juttuja on se alun jälkeen löytynyt? No joo, ihan katastrofi alkutiistaina ja parempi esitys eilen. Ja vaikka tänään ei saatu pisteitä, niin sanoisin, että oltiin tänään sitten kuitenkin vielä parempia kuin eilen, että määrätyissä asioissa. Että nouseva trendi meille, mikä pitää ollakin kyllä sen tiistain jälkeen, mutta kyllä mä 2 viimeistä päivää, eilen pisteet ja tänään ihan miehekäs esitys, niin ei pidä tyytyä eikä saada tyytyväinen siihen, mutta kyllä meillä usko koko ajan kasvaa tuossa kopissa ja kaikessa muussakin. Ei muuta kuin maanantai-aamuna ruvetaan taas leenaamaan kohti ensi viikon pelejä. Kiitokset. Sitten Sien päävalmentaja Jarno Pikkarainen. Onnittelut voitosta ja kommentit ottelusta. Ole hyvä. No joo, kotiavaus ja ensimmäinen peli, niin meidän kannalta ottelu oli aika odotetunlainen ja jopa toivotunlainen, että se, että miten saadaan energiaa ulos, paljon yleisöä ja kova tunnetila päällä, niin sehän on aina se haaste. Ja ensimmäinen erä pelattiin ihan ok, mutta kyllä siinä vähän semmoinen käsijarru, semmoinen jähmeys oli ja tavallaan niin kuin siihen tyytyväinen, että sitten Kerho ei päässyt sitä rankassa. Me pelattiin kuitenkin ihan tasapainoisesti, mutta ei me päässyt sillä lailla paineesta eikä päästä pelaamaan kiekolla niin kuin olisi haluttu. Ja sitten tietenkin mitä pitemmälle peli meni, niin se parani semmoinen aloitteellisuus ja tavallaan niin kuin tuli se rytmi taas siihen pelaamiseen ja se jännitys häviää ja tavallaan miettiminen vähemmälle ja sitä kautta semmoinen heittäytyminen tulee, että tietenkin saatiin ne maalit siinä sitten ja kolmas erä pelattiin sillä lailla tyylikkäästi, että ei hirveästi paikkoja annettu ja pystyttiin paljon pitämään kiekkoa sillä hyökkäyspäässä, että nousujohtainen semmoinen kärsivällisyyspeli. Dramaattinen toinen erä. Ootko tyytyväinen siihen, miten joukkue reagoi Niklas Rubinin loukkaantumiseen? No joo, siis kyllähän joukkue reagoi hyvin ja varmasti kuinka paljon sillä oli sitten merkitystä ja näin, mutta ei ainakaan huonosti reagoi.
kolmannessa erässä myös pitkähkö tauko Plexin korjaushommia, niin ootko tyytyväinen siihen, miten hyvin joukkue pystyi sen tauon aikana pitää fokuksen olennaisessa? On. Se oli vähän niin kuin ylimääräinen erätauko, se meni sen verran pitkäksi, mutta sitten ne oli tuossa jäällä ja kyllä se siitä jatkuu ihan samasta, mihin se jäi. Yli 5000 yleisöä, kotiavaus, ensimmäinen peli Ässien päävalmentajana, minkälaisia muistoja tästä näin tuoreeltaan jäi? No hieno hetki tietysti mennä tuonne halliin, mutta kyllä niin semmoinen koko päivästä ja semmoinen on niin helkutin rauhallinen olo ollut koko ajan. Että vähän ihmetellyt itsekin, että pitäisi tässä nyt tapahtua, että tänään olisi ensimmäinen peli ja pitäisi vähän jännittää, mutta jotenkin ollut semmoinen luottavainen ja rauhallinen olo. Hyvä fiilis ollut koko päivän. Kiitokset. Sitten kysymyksiä. Media, olkaa hyvä. Niklas Rupinin tilanteesta, mitä osaat sanoa tässä vaiheessa? En osaa muuta sanoa, kun loukkaantui ja menee kuviin huomenna, että sitten me tiedetään, että mitä siinä kävi niin loppupeleissä. Selvä, jos enempää kysymyksiä ei ole, niin päätetään tämä tilaisuus tähän. Kiitoksia päävalmentajille ja tsemppiä molemmille joukkoille ensi viikkoa ja tietenkin HPK:lle turvallista kotimatkaa. Kiitos. Kiitos. Kiitos.